Tervetuloa kaikki, tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Tänään tässä videossa me pelataan mun pikkusiskon Aadankaa. Missä sä Aada oot? Sano moi. Moi. Iida. Mulla on siis delfiineit täällä ja mä en tiedä missä Aada on. Aada, missä sä oot? Aada on tää nutturapäinen. Mä tippun. Mä luulin, että ei peli edes alkanut vielä, kun olin. Aada, missä sä oot? Tässä on siis Aada. Ja joo. Meillä on tällaiset hienot luukit. Kummalla on parempi luukki? Aadalla vai mulla? Kommentoiko, jos te haluatte Aadankaa 24H sängyssä haaste. Ja voittaja voittaa 20 €. Haluaisitko saada sellaisen videon? Joo. Joten jos tää saa 10 tykkäystä ja me saadaan 5 tilaajaa, niin me luvataan tehdä sellainen 24H-video. Joten tilatkaa Iidan minun kanava. Tää on mun kanavalle. Siis Iidan kanava. Ja myös tilatkaa Iidan ja Liisan kanava. Niin. Ja laittakaa kello päälle. Aada, onks täällä enää sitä parkouria? Mä etsin koko ajan. Sä oot level 2, mä oon level 4. Iida. Siis ollaanko me muka pelattu tätä ennen? Tää on vähän niinku, tää on random peli PT2. Hei. Elikkä siis tää on random pelit PT2. Siis arvo mitä me luulittiin Iidankään, että peli ei alkanut. Mutta se peli alkoi, sit me heti kuoltiin. Niin tää on meidän... Tää on osa 2. Sitä juttua. Otetaan normi. Let's go! Nyt alkaa. Grey. Kai tää, eikö se oo tää kai? Mielestä. Moi Aada. Pink. Let's have a look. Mulla on Kattokaa. vaalea pinkki. Voi käydä Aadan päälle seisoo, kun silloin pinkki. Yellow. Keltainen. Grey. Tässä on mikään kiire, tää on helppoa. Black. I'm so black. Shuam. Body puppy. Dark blue. Tää tulee olemaan vähän tylsä video, mutta me luvataan Aadan kanssa tehdä joskus Paljon videoita. niin, ja me luvataan tehdä Aadan kanssa jotain esim. Perhevideoita tänne mun kanavalle. Tää on vähän vaikea. Ei! Ei tässä ollut aina vaikea. Ai niin, tässä videolla me pelataan myös Wikiä, eli aika moni varmaan tietää sen. Mutta jos te ette tiedä tästä, niin kommentoikaa alas. Ja Iida on joo, vähän nuhana. se on sellainen escape-peli. Ei. Niin, me nyt pelataan tää 1 kierros ja sitten me lähdetään Wikin pariin. Siis tää on joku tällainen pilvijuttu, missä pitää olla. Harmaa. Nyt tulee melkein koko ajan harmaa. Oh, Grey. Me ollaan kahdestaan! Mä voitan nyt sut. No ehkä voida. Brown. Noniin, mä voitan Aadan. No niin, katsotaan mitä tästä tulee.
Ei! Mä voitan sut vielä. Oh my god. Voi hittiläinen. Älä seuraa mua! Noniin, nyt mennään. Sunkin pitää puhua näille jotain. Mä toivon, että mä voitan Iidan. Nyt aina tanssii tuolla. Eka kertaa mä en oo ikinä voittanut. Siis itse kuin epäreilu. Lähdetään seuraavan pelin pariin. No niin, seuraavana random pelinä meillä on Biki. Tuttu peli Biki. Ootteko koskaan pelannut? Kommentoikaa, jos te ette ole ikinä pelannut tätä. Mä oon nähnyt tosi monta kertaa videon. No tyypit pelaa tätä. Ja just äsken mä kuolin Bikillä. Itse mä kuolin Bikiin. Okei, en enää pelaa. En enää. Mikä on Danielin kaveri ja mä sanoin välistä. Älä pure mua. Okei, mä lähden nyt pelistä. Noniin. Mä haamu. Marhaamu. Mä näytän kaljulta. Mä en oo mulla hiuksia. Elikkä joo. Siis haamuna voi olla myös tässä pelissä. Varmaan tosi moni tietää mikä on Biki. Siis eiks noihin pääse? Mulla on koululle Iidankin peli, se ei pääse kouluun. Ja koulussa Hyi ei oo. mä keräsin pää. Älkää pelatko Iidan kanavaa. Ole sinä. Tilatkaa Iidan kanava ja tilatkaa Iidan ja Liisan kanava. Aina tuu tänne olkkarihuoneeseen. No niin, pysy siinä. Kato tänne päin. Näen sut. Elikkä tässä oli tää meidän ensimmäinen video yhdessä. Ja kommentoiko, jos te haluatte näitä lisää. Muistakaa se 24H-video. Kiitos kun katsoitte, moikka!